Dokumenttiprojektin tavoitteena on toteuttaa dokumenttielokuva nimihenkilöstä Mathias Kaloniuksesta, Suomen oikeusvaltion isästä. Projekti tapahtuu akselilla Saarijärvi-Turku. Saarijärven kaupungissa on Kaloniukselle omistettu muistomerkki ja Turussa yliopistorakennus. Miksi elokuva Kaloniuksesta? Oikeustieteilijä ja valtiomies Mathias Kalonius syntyi Saarijärvellä vuonna 1738 ja kuoli Turussa vuonna 1817. Hänet nimitettiin Turun Akatemian lainopin professoriksi vuonna 1778, jossa virassa hän toimi lähes 40 vuotta kuolemaansa saakka. Kalonius kirjoitti lukuisia akateemisia teoksia niin juridiikan kuin historiankin alalta ja teki mittavan uran Tukholmassa korkeimman oikeuden jäsenenä. Kaloniuksen perintönä Suomi on demokraattinen oikeusvaltio, mikä korostuu varsinkin nykyaikoina. Nykysuomalaisille Kalonius tarjoaa monipuolisen ja terävän aikansa ilmentäjän vasta muotoutumassa olevasta suomalaisuudesta osana silloista Eurooppaa. Kaloniuksen elinaikana koettiin Ranskan vallankumous ja Emmanuel Kantin kriittisten pääteosten ilmestyminen. Suunnitteilla olevan elokuvan tavoitteena on tarkentaa ja syventää nykytutkimuksen valossa tätä jälkeä, eli Kaloniuksen merkitystä Suomen oikeusvaltion syntymisessä. Millainen elokuva Kaloniuksesta? Elokuva tulisi olemaan 4. osa toteutettua suomalaisuuden syntyä käsittelevää sarjaa, josta on jo ilmestynyt Jaakko Juteinia käsittelevä Laulu Suomessa, 60-minuuttinen dokumenttielokuva vuodelta 2013. Sen jälkeen valmistui puolen tunnin kurkistusikkuna-elokuva Snellman Kuopiossa. Henrik Gabriel Porthanista, joka oli Kaloniuksen aikalainen ja työkaveri, on myös tehty dokumenttielokuva. Nyt olisi Kaloniuksen vuoro täyttää paikkansa tämän ketjun alkupäässä. Kullakin elokuvalla on oma elokuvallinen ideansa. Juteini-elokuva nojasi historiallisiin dramatisointeihin. Snellman dokumentti taas Kuopion hyvin säilyneeseen 1840-luvun miljööseen ja Snellman paikkoihin. Kalonius-dokumentin elokuvallisena ideana on seurata nimihenkilön jälkiä Turussa ja syntymäseudullaan Saarijärvellä. Asiantuntijahaastatteluihin kokoamme parhaan saatavilla olevan tietämyksen Kalonius-seuralta ja Kaloniuksen sukuseuralta. Aikataulu ja työnjako selvenee vasta, kun projektin rahoituskuviot ovat kunnossa. Tavoitteena on valmistaa elokuva Kaloniuksesta vuodelle 2027, jolloin Suomen tasavalta täyttää 110 vuotta. Mielestäni Mathias Kalonius on yksi Suomen suurhenkilöistä ja ansaitsee oman dokumenttielokuvansa.